Digitaalisen kaksosen tarina simulaattoriin. No, miten tämä tapahtui, niin ensin me lennettiin tämmöisellä tiheäpulssisella droonilla, eli tässä oli laserkeilaan kiinni, joka teki 80-100 pulssia per neliömetri, semmoista karttaa meille. Me lennettiin se kohde myös toisella droneella, jossa oli väärävärikamera ja normaali kamera, eli me saatiin sitä ilmakuva. Ja tätä me tarvittiin sen takia, että me saatiin ne puulajit eroteltua ja opetettua sille tietokoneelle. Eli jokaisesta puusta meillä on laserkeilai heijastus, jolloin me saatiin tämä 3D-malli. Ja sitten meillä on ilmakuva siitä kohteelta, jolla me saatiin sitten opetettua sille puulajitietoa ja sille mallille. Ja sen jälkeen se vietiin karttaleijerin päälle, eli maasto kun topografia on hyvinkin vaihtelevaa, niin se puun GPS-koordinaattipiste hieman vaihtelee sen mukaan, että miten se sijoittuu siihen rinteeseen esimerkiksi. Meidän piti tavallaan korjata nämä jokaisen puun paikkatieto ennen, että me saatiin sitä mallista pätevä. Ja tämän kaiken laskun teki supertietokone, jolla yhdistettiin nämä 3 päällekkäistä karttakerrosta. Ja sen jälkeen tekoäly pystyy erottelemaan meille tämmöisen puukartan, missä on eri puulajit, niiden sijaintipisteet. Ja sitten kun me saatiin muutettua se tähän XML-muotoon se aineisto, niin sen jälkeen meillä oli helppo tekoälyllä myös muuta tietoja sieltä etsiä sitä kohteelta. Eli toisin sanoen tämä metsä muutettiin XML-formaattiin, jossa on joka ikisen puun paikkatieto, kasvupaikka, koordinaatti, mikä lajinen se on, minkä pituinen se on, mikä sen läpimitta on ja paljonko siinä on lehtivihreitä esimerkiksi. Tämmöisiä tietoja tehtiin iso XML-tiedostoon. Sitten me tehtiin toinen XML-tiedosto tästä aineistosta, jossa on tuo topografia, eli maaperän muodot. Ja nämä me saatiin sieltä lidaarista pihalle, mikä lennettiin sillä droneella, niin me saatiin lidaari sieltä maaperästä, topografiasta sekä myöskin puista saatiin toinen malli, niin me saatiin nämä 2 yhdistämällä, niin tämmöinen Creanex, eli Ponssen simulaattorivalmistaja, pystyi rakentamaan niistä meille simulaatiomallin. Ja sen jälkeen me alettiin kehittää tämän digitaalisen kaksosen pohjalta ilmastokestävää oppimisympäristöä. No, mikä tämä ilmastokestävä oppimisympäristö on, niin sen te näette ihan kohta. Tämä oppimisympäristö rakennettiin tosiaan tämmöiseen Ponssen simulaattoriin. Meillä on täällä 3 tämmöistä ilmastokestävän metsätalouden tehtäväasioita, eli ensimmäinen on reunametsien käsittely. Toinen on rinteessä tehtävät harjoitukset, jonka alla menee puro. Ja 3. on tämmöinen peitteinen metsänkäsittelyharjoitus. Eli halutaan jatkuvapeitteistä metsänkäsittelyä harjoitella, niin me tehtiin tähän tämmöinen ihan uuden tyylinen oppimisympäristö. Miten tämä ilmastokestävä metsätalous liittyy tähän esimerkiksi reunametsien käsittelyyn, niin meidän on yksinkertaisesti pakko muuttaa meidän toimintatapoja, koska sää-ääri-ilmiöt voimistuu, erilaiset kuivakkaudet, paahteisuudet tulee lisääntyy ja sitä kautta niin meidän pitää ymmärtää entistä paremmin metsäekologiaa ja siihen tämä digitaalinen kaksonen tarjoaa aivan ainutlaatuisen työkalun. Esimerkiksi tässä reunametsän käsittelyssä niin me muutettiin tätä opetusta siten, että ennen vanhaan kun on poistettu käytännössä noita lehtipuita tuosta reunasta, koska niiden taloudellinen arvo on pienempi kuin havupuuston, niin sen takia on aiemmin poistettu noita lehtipuita, koska siitä saadaan enemmän rahaa sitä arvokkaasta havupuun tukista. Mutta nyt jatkossa me ei voi esimerkiksi kuusikkoa jättää tähän iltapäiväauringon paahteisuuteen, suoraan paahteisuuteen, koska erilaiset tuhohyönteiset muut tuhoaa noita puita, jos ne kokee äärivaihtelua.
Ja just nämä reuna-alueet on hyvä esimerkki siitä, että miten niin kuin voidaan digitaalisen kaksosen avulla rakentaa kestävää metsätaloutta myös tulevaisuudessa. Meidän tarvii sen verran ymmärtää, että esimerkiksi tuo auringon valo, joka me tässä saatiin simuloitua, niin pystytään nyt ymmärtämään tässä puuvalinnassa uudella tavalla. Eli me voidaan jättää tuohon kuusen eteen sopivasti varjostava puuyksilö, joku lehtipuu, joka antaa sen suojan sille kuuselle, että se ei se iltapäiväaurinko sitä korvenna, siihen kuivenna pystyy. Mutta samalla niin se pystyy kasvamaan siinä sen lehtipuun avulla. Mutta jos me mentäisiin se lehtipuu poistaa sitä eestä, niin seurauksena olisi todennäköisesti se kuuselle aika huono kohtalo, että se iltapäivän aurinko sitä korventaisi siinä aika voimakkaasti. Eli mitä me voidaan juuristoa ymmärtää, niin me voidaan samalla tässä opettaa se, että lehtipuun juuristo on paljon vahvempi. Se menee useampaan eri kerrokseen tuolla maan alla kuin havupuulla. Ja sitten kun meillä on aikaisemmin opetettu, että kuusi on pintajuurinen puu, se pitää edelleenkin paikkaansa. Ja se on yksi syy taas, miksi tuossa reunassa kaatuu herkästi se kuusi, että kun sen juuristo on vaan pinnassa, niin se ei kovin syvältä siihen maahan ota kiinni. Ja jos sitä vierestä poistetaan joku toinen, että se joutuu äkilliseen myrskyolosuhteeseen, niin se hyvin herkästi siitä kaatuu se puu. Mutta sitten on myös opetettu, että männyllä on paalujuuri, eli se männyn paalujuuri pitää sen aina sen puun sinne pystyssä. Mutta nyt me pystyttiin tämän digitaalisen kaksosen avulla todistaa, että minkä takia se mänty ei välttämättä kasvatakaan sitä paalujuurtaan sen kohteelle. Eli me saatiin tänne taustalle tämmöinen kuljettajaopastava kartta. Me saatiin tänne pohjaveden pinnan taso näkyviin. Eli näkymätön kartta tuotiin avuksi kuljettajalle ja pystytään niin näyttää semmoiset vedenvaivaamot paikat, missä pohjavesi on jostain syystä korkeammalla kuin normaalissa metsikössä. Eli jos me jätetään mänty tämmöiseen kohtaan, missä kasvaa, on niin pohjavesi korkealla, niin sillä männyllä todennäköisesti ei ole sitä paalujuurta, jolloin se männyn tukeva juuristo puuttuu ja se mänty saattaa kaatua sinne hyvin herkästi. Eli tämmöiselle kohteelle pitää ehdottomasti osata jättää lehtipuustoa, koska niiden juuret on vahvemmat ja ne sitoo sitä maaperää paremmin kiinni ja sitä kautta parantaa sen metsikön elinmahdollisuuksia tulevaisuudessa. Se kestää niitä myrskyjä entistä paremmin. Ja jotta me saadaan mahdollisimman kestävä metsikkö, niin varsinkin näihin vedenvaivaamiin kohtiin meidän pitää ymmärtää jättää semmoinen sekapuusto, jolloin ne juuret menee eri kerroksiin sillä maan alla ja ne toinen toistaan sitoen pitää se metsikön kunnossa ja elinvoimaisena. Tämä sekametsäisyys auttaa myös siihen, että sitä maaperän kosteusrakennetta saadaan muutettua siellä, kun ne juuret menee eri tasolle siellä, niin se on elinvoimaisempi, monimuotoisempi ja sitä kautta niin se kestää paremmin niitä sään ääri-ilmiövaihteluita. Jos meillä on tämmöinen pelkkä kangas, missä ei ole mitään ihan normaalia metsikköä, niin siellä me voidaan kasvattaa sitä yhden puulajin metsikköä todennäköisesti ihan hyvin. Mutta aina kun meillä tulee pohjaveden kanssa se vesi on läsnä, niin tämmöisiin kohteisiin meidän pitää ymmärtää jättää sitä lehtipuustoa aiempaa enemmän ja aiempaa täsmällisemmin. Tässä on se täsmäpuuhakkuun ydin, että mitä sillä luonnonmukaisella täsmäpuuhakkuulla tarkoitetaan, niin tarkoitetaan sitä, että me voidaan digitaalisen kaksosen lisätyn tiedon avulla löytää ne metsikön elinvoimaisimmat kohdat, mihinkä pitää jättää semmoista monimuotoista luonnon kannalta merkityksellistä puustoa, monimuotoisuutta ja tämä on digitaalisen kaksosen parasta, mitä tämä voi tarjota. Tämä tuo meille näkyviin semmoisia näkymättömiä tietoja. Joku upottaisi koneen tuohon viereen, mutta digitaalisen kaksosen tiedon avulla me voidaan ajaa kuivilla renkailla ilman maastovaurioita tuolla maastossa. Mutta tämä tieto on jo aikaisemmin ollut, niin tämä digitaalinen kaksonen tavallaan myös mahdollistaa sen, että se ammattikuljettajan hiljainen tieto, jonka hän tietää
pystytään tuomaan näkyväksi myös sille aloittelevalle kuljettajalle tämmöisen digitaalisen kaksoisen datan avulla. Ja tämä tosiaan mahdollisti aivan uuden tyylisten oppimisympäristöjen kehittämisen. Asiaa voi ajatella täysin uudella tavalla, kestävällä tavalla, kun meillä on mitattua tietoa siitä kohteesta. Ja tämä on yksi paras esimerkki, mitä digitaalinen kaksonen voi niin kuin parhaimmillaan tuoda. Eli kun tuodaan ne puut sieltä metsästä siihen simulaattoriin tässä tapauksessa ihan oikeanlaisina oikeilla paikoillaan, niin tämä niin kuin syventää tätä simulaattoriopetusta aivan älyttömän paljon. Yksi erittäin merkittävä juttu meillä on tässä tämä kuljettajaa vastaava karttataso. Eli tosiaan tänne saatiin nämä pohjaveen pintaa indikoivat jutut esiin tämän digitaalisen kaksoisen datan avulla, mutta me saatiin myös tänne tämmöisiä eroosioherkkiä kohtia, ja tällä alalla kun menee tämä puro, niin se, että me saadaan tuo puron vesi pidettyä kirkkaana, niin me voidaan harjoitella tässä rinteessä toimimista niin, että me ei mennä näihin kaikista eroosioherkimpiin kohtiin koneella ollenkaan, vaan me mennään rinteeseen ainoastaan näihin kovimpiin paikkoihin, missä se eroosioriski on kaikista pienimmillään. Ja tosiaan me saatiin tänne näkyviin semmoisia lehtivihreältä heikentyneitä puita. Se on ilmeisesti salama iskenyt noihin puihin, niin ne oli semmoisia, että ne on kohta kuolemassa siellä, eli nyt niistä saataisiin vielä raha-arvosta tavaraa, tai sitten niistä tulee tulevaisuudessa erittäin hyviä tämmöisiä luonnon monimuotoisuuden kannalta merkityksellisiä kuivuvia puita. Eli näillä on myös merkitystä esimerkiksi kirjanpainajatuhojen vähentämiseen, jos me nämä säästetään, kun se kirjanpainajan luontainen vihollinen muurahaiskuoria niin pystyy niissä lisääntymään ja sitä kautta niin muodostaa semmoista resistanssia sille tuhoherkkyyttä parantavia ominaisuuksia, kun me säästetään noita monimuotoisuutta lisääviä puita sinne. Sitten mitä me saatiin näkyviin myös, niin tämmöisiä muita metsiä pidempiä puuyksilöitä, huonompi laatuisia, eli niin sanottuja susipuita, niin me saatiin tämmöisiä näkyviä tänne. Eli se kuljettaja ajaessaan koneella, niin siinä yhtäkkiä huomaakin, että tuossa oli se puu, mikä piti ottaa pois, niin voi merkata tämmöisiä yksittäisiä puita sinne kuljettajalle näkyviin. Taustakarttahan meillä tuli maanmittauslaitoksen kautta tänne API-rajapintapalveluna, ja sitten nämä API-palveluthan mahdollistaa tulevaisuudessa ihan mitä vaan. Esimerkkinä tässä nyt vaan niin toi Tampereen kaupungin liikennevalo-risteykset saadaan tänne näkyviin esimerkiksi. Ihan sellainen, että ajattelee, että mitä muille aloille voisi tämmöisten avulla kehittää, niin digitaalinen kaksonen tulee tavalla tai toisella joka alalle hyvinkin pian. Ja esimerkiksi liikennevalotietoa saadaan näkyviin täältä. Tai sitten niin kuin meidän metsätalouden kannalta niin arvokkaita lajihavaintoja saadaan näkyviin, tai vaikka lahokaviosammalta. Tämmöisiä asioita niin saadaan näkyviin niin kuljettajaa opastavaksi karttatasoksi näiden tulevaisuuden palveluiden avulla. Eli ne on ennen ollut semmoista hiljaista tietoa jossain muualla, niin nyt ne saadaan näkyviin, mutta erityisen mielenkiintoinen on tämä liikennevalotieto esimerkiksi, että miten tämä saadaan autoihin välitettyä tulevaisuudessa, miten pystytään ruuhkia tämmöisiä niin ohjaamaan ihan uudella tavalla, kun ajoneuvot alkaa juttelemaan niin kahdensuuntaisesti asioiden avulla, digitaalisten kaksosten avulla, niin se on ihan mielikuvitus on rajana, miten tätä pystyy käyttämään, ja nämä palvelut, kun nämä on niin rajapintapalveluita, niin nämä vaan haetaan joltain serveriltä, ja sitten se ajoneuvo osaa tulkita sitä dataa, ja tulevaisuudessa se ajoneuvo voi lähettää myös toisen suuntaista dataa sinne palveluun. Niin erilaiset pilvipalvelut tulee lähiaikoina niin kuin ihan räjähdysmäisesti kasvamaan. Ja erittäin merkityksellisiä juttuja. Näissä meidän pitää pysyä hereillä. Ja tätä varten on digitaalisen kaksosten kehitystyö, että me saadaan aloilla uudella tavalla tulevaisuuden juttuja käyttöön jo nyt. Me voidaan esimerkiksi tuottaa mainoksia tai jotain muuta informaatiota julkisten rakennusten aukioloajoista, muusta tämmöisistä
digitaalisiin palveluihin ja digitaalisen kaksoisen avulla me tavallaan saadaan sen näkyväksi sille tulevaisuuden kuluttajalle.